Vihreät ovat varmasti myös perusturvan tason kohottamisen kanssa samaa mieltä. Kirsi Ojansuu, millä aikavälillä pystytään tekemään ratkaisuja talouden kannalta, jolla on oikeasti vaikutusta? Hyvä kysymys. Siis me tiedetään, että poliittinen tahtotila siihen ja poliittiset valinnat, että todella haluamme kaventaa sitä kuilua kaikista köyhimpien ja rikkaimpien välillä, niin se tahtotila on toistaiseksi puuttunut. Koska nämä rakenteet ei auta sitä, koska kasvu ylläpitää sitä kuilua. Meidän pitäisi uskaltaa tehdä sellaisia rakenteellisia uudistuksia. Tässä on Sirkka-Liisa ja Teija puhunutkin tästä. Tämän kytköksen katkaiseminen perusturvan ja ansiosidonnaisen välillä on yksi. Sitten meidän veroratkaisut on selkeästi sellaisia, jotka ylläpitää tätä kuilua. Viime hallituksessa, jossa sosiaalidemokraatit olivat, varallisuusvero poistettiin. Otettiin käyttöön listaamattomien osakeyhtiöiden oikeus nostaa verottomasti osinko 90 000 euroon. Se on selkeästi todettu yksi ihan sellainen tekijä, joka on tätä kuilua syventänyt. Sitten meillä on OECD on sanonut hyvin tiukan kritiikin siihen, että meidän verovähennysjärjestelmä, jossa muun muassa vahvasti tuetaan omistusasumista, esimerkiksi asuntolainan korkojen verovähennysoikeus ja oman asunnon myyntivoiton verottomuus, nämä on rakenteellisia asioita, jotka ylläpitää kuilua. Jos me haluttaisiin tähän puuttua tähän kuiluun, niin näitä asioita pitäisi muuttaa. Jos mitään ei muuteta, niin tämä 100 euron vihreätä ja 100 euron lisää tähän perusturvaan, niin se edellyttää kyllä sitä, että jostain leikataan. Sitä rahaa ei ole olemassa missään, tai veropohjaa selkeästi laajennetaan. Kiitos. Sirkka-Liisa Anttila, kommentti. Joo, tähän sosiaalidemokraatteilla on ehdotus, jos oikein muistan, että 100 eurolla lisättäisiin perusturvaa, mutta niin, että samalla 100 euroa tulisi ansiosidonnaiseen. Tämä yhteys pitää katkaista. Ensisijaisesti pitää antaa heille, joille vähiten. Ja jos emme kyetä tätä yhteyttä katkaisemaan, niin emme kykene myöskään perusturvaa parantamaan. Ismo Soukola. Kun tästä puhutaan sitten tämän laman yhteydessä syömävelasta, mitä täällä on nimitetty kestävyysvajeeksi tässä poliittisessa keskustelussa, niin tulee muistaa, että mistä tämä on lähtöisin, eli 80-90-luvun vaihteen laman jälkeen tehtyjä leikkauksia, ja silloin kun nousukausi sitten lähti liikkeelle, niin ei parannettu, ei korjattu niitä tilanteita. Päinvastoin lähdettiin pudottaa verotuloja alentamalla työn verotusta, lisäämällä ostovoimaa. Se taas merkitti sitä, että valtion talous ajautui vähän jonkinlaiseen rapakurssiin, ja sitä ruvetaan sitten verovaroin tuotettuja palveluja karsimaan, eli ohjataan ihmiset yksityisen sektorin puolelle, ja samalla taas sitten tällä on tätä työpaikkojen ja työn merkitystä korostettu, niin edelleen työn yrittäjyys tässä maassa on aika pitkälti pieniä ja keskisuurten yritysten varassa, ja näitä pitäisi verotuloin ja tukiasioiden kautta tukea pikkasen järkevämmin, että se työllistäminen olisi myöskin sitten pienyrittäjälle mahdollista. Meillä tämä köyhyys, niin siitä on tullut perinnöllistä toimintaa. Vanhemmat on jo alustavasti köyhyysrajan kieppeillä, niin se kehitys valitettavasti yleensä tulee jatkumaan. Ja rahaa meillä kyllä on ollut, mutta sitä on syydetty sitten jonnekin muualle kuin mihinkä sitä olisi pitänyt syytää. Suomen sosiaaliturva on kehittynyt hitaasti ja heikosti 90-luvun laman rajujen leikkauksien jälkeen. Tarefilato Kirsi Ojansuu puhui tahtotilan puuttumisesta, ja sillä välin on hallituksessa ollut oikeastaan lähes kaikki hallitukset, kaikki puolueet. Mutta mun mielestä nyt tässä tämänhetkisessä keskustelussa näkyy se, että sekä keskusta että vihreät haluaa voimakkaasti laittaa köyhät ja pienituloiset tappelemaan keskenään murusista. Et jos lähdetään siitä, että meidän suurin köyhyyden syy on se, että meillä on ansiosidonnainen sosiaaliturvajärjestelmä, niin kannattaa muistaa, että sekin ihminen, joka sen ansiosidonnaisen varassa on, niin hän on työtön tai hän on sairaspäivärahalla tai jollakin muulla tällaisella etuudella. Olisiko sitten oikein, että siinä vaiheessa, kun työttömyys kohtaa, niin enstöikseen pitäisi Amerikan malliin myydä asuntoja, koko omaisuus, jotta selviäisi. Sen takiahan meillä on ansiosidonnainen järjestelmä, että se tiputus ei olisi näissä riskitilanteissa niin suuri. Mutta samaan aikaan sitten, jos puhutaan valinnoista,
niin tämä kytkös maksaa muutaman 10 miljoonaa enemmän perusturvaan, mutta samanaikaisesti on kevennetty miljarditolkulla palkansaajien verotusta, jotka on mennyt myös tänne hyvätuloseen päähän, ja se on paljon isompi syy siihen, että meillä on tuloerot kasvanut. Mutta mun mielestä suurin ongelma on se, että meillä kasvaa köyhyys. Budjettikirjassa lukee tämän porvarihallituksen budjettikirjassa, että meillä on 500 000 köyhää ja se kasvaa tänä vuonna 20 000. Ja tähän ei kuitenkaan ole esitetty mitään lääkkeitä. Takuueläke on yksi hyvä yritys, mutta voisi kysyä, että miksi takuueläke vaikuttaa asumistukeen, mutta esimerkiksi pääomatuloja ei oteta takuueläkkeeseen mukaan. Et niitä saa tiedetä ihan rauhassa ja saa takuueläkkeen, mutta jos saa pientä perhe-eläkettä tai vastaavaa, niin silloin se heti leikkautuu pois. Nämä on niitä valintoja, joita on tehnyt, jotka on arvopohjaisia. Tarja Filatov. Nyt lyhyt kommenttikierros. Tässä on useampia käsiä ollut pystyssä. Mennään reippaasti eteenpäin. Sirkka-Liisa Anttila, keskusta. Ensinnäkin takuueläkkeen ja asumistuen vaikutus on 4 euroa. Sitäkään ei tietenkään tarvisi olla. Sitten tämä kysymys siitä, että jos me emme kykene purkamaan perusturvan ja ansiosidonnaisen yhteyttä, niin meidän rahat ei riitä. Ei me olla ansiosidonnaista vastaan, mutta jos me halutaan eriarvoisuutta poistaa, niin sinne pitää antaa, missä on vähiten, eli perusturvaan, eikä kiitos. Niin, että annetaan molempiin. Mitä eriarvoisuutta se poistaa? Kiitos. Sari Rautio, kokoomus. Käytettäisiin tästäkin keskustelusta aika ja energia siihen, että mietitään, millä saamme suuremman osa ihmisiä töihin. Koska ainoastaan sen työn kautta tämä köyhyysongelma meillä Suomessa ratkeaa. On järjetöntä, että meillä on 700 000 ihmistä työelämän ulkopuolella. On järjetöntä, että meillä on niin paljon ainoastaan sitä kokopäivätyötä. Meillä täytyy olla niitä erilaisia vaihtoehtoja myöskin osatyökykyisellä, opiskelijalla, myöskin eläkeläisellä. Osallistua työelämään ilman, että ne hänen tukensa siitä leikkautuvat. Voisin jatkaa tähän Sari Rautoon. On järjetöntä, että meillä ei ole työtä, mutta on myös järjetöntä, että kokoomus valitsi ydinvoiman, joka työllistää pysyvästi kaikista vähiten. Jos me olisimme valinneet aivan erilaisen energiaratkaisun, meillä olisi 10 000, meillä olisi 30 000 ja 50 000 työpaikkaa ympäri Suomea. Hyvä, kiitos. Ja sit, mutta köyhyydestä, kunnallisveron perusvähennyksen raja on nostettu ensimmäisen kerran vuoden 1991 jälkeen, 750 euroa, ja se on auttanut kaikista. Teija Arvitson, kristillisdemokraatti. Onko tämä pää? Joo. On. Voidaan kaventaa tuota elintasokuilua, niin mä näen, että siinä on 3 selkeää tapaa. Tämä perusturvan parantaminen on tärkeää. Työllisyyden parantaminen on tosi tärkeää, työllistymisen parantuminen. Mutta verotus on tärkeä mekanismi, ja meillä on hyvätulosten verotus selkeästi keventynyt viimeisen 15 vuoden aikana, ja siinä on varaa kyllä tiukentaa, ihan varmasti. Tarja Filatov, sosiaalidemokraatit. Kun tässä nyt käydään niin voimakkaasti kiinni siihen, että työttömien pitäisi saada samanlaista päivärahaa, tai että se on väärin, ja se on suuri epätasa-arvokysymys, että meillä on ansiosidonnainen turva, niin samaan aikaan, jos me olisi laitettu pääomia hiukan kovemmalle verotukselle, niin me olisi moneen kertaan pystytty nostamaan, jos laitetaan nämä asiat vastakkain, me olisi pystytty turvaamaan perusturvan tai nostamaan perusturvaa sillä rahalla. Mutta tällaisia ratkaisuja ei ole haluttu tehdä. Ja mun mielestä me ollaan sellaisella vedenjakajalla, että meidän pitää miettiä koko meidän verojärjestelmää uudelleen, jotta se on enemmän sidottu siihen, paljonko ihminen saa sitä rahaa, eikä siihen, missä muodossa se raha tulee. Ritva Annonen, Vasemmistoliitto. Ensinnäkin, jotta me pystytään työllistämään, niin meillä täytyy myös kuntarakenteessa tapahtua selkeitä muutoksia ja miettiä, millä tavalla me saadaan myös työllistettyä ne ihmiset, jotka ovat vajaakykyisiä. Toisenakin kulutuskysyntää on selkeästi lisättävä, ja nämä tarjotut keinot, mitä tällä hetkellä on ollut aivan liian vähäiset. Vasemmistoliiton linja on se, että tämä minimitoimeentulo tulisi kaikilla nostaa 750 euroa.